Huomenta kaikille. Tervetuloa taas uuden videon pariin. Mutta ensimmäinen heinäkuuta 2023 ja kello on 4:30 ja Hyvinkäällä mennään ja sieltä lähdetään maastoa pitkin sitten Hankoon, että saas nähdä miten meidän käy. Tosi kovaa sadetta luvattu ja illalla pitäisi olla poutaa, mutta sen näkee sitten. Tervetuloa matkaan. Mitä? Onko se nyt tälle mappaan tullut? No se jää alun perin vähän niinku piti tulla. Pitääkö jännittää? Niin. Kiitos, sit meni. Kapeita! Tämän veljeksen vaellusreitti. Meitä on vain 4. Turkuttaa niin saatana. No, kun ei oo kelloa, niin kävelijät sieltä. Sieltä tulee jostakin kulman takaa ja sit laittaa niinku... Niin ne vaan lakoo siitä. Sieltä. Seitsemän veljeksen polulla ollaan. Vauhti on ollut tosi hyvä ja... Eli on mitä parhaa. Tai Hyvinkäältä kannattaa lähteä. Ai että.
40 täynnä. Niin, siis niinku kilometrejä, ei vuosia. Taas kusetta on tullut juotua. Säksin rannalla ollaan. No niin, ollaan Nummelan polulla. Jep! Oja! Oja! Ojakkala! Pikkasen kuumattavia pudotuksia tuossa. Sama kuin se kallio, mikä siellä teillä oli. Niin. Voi vitsi. Jaha, polku meni tuon mäen päällä. Mennään seuraavasta oikein. Tai sit me nähdään tätä suoraan. Näköjään. Vähän ratti jo. Ai Joni touhut. Saa eikö se nyt oikein mettää? Nyt on kuivana. Kerropa Joni Toni kaikille meille seuraajille ja katsojille, että mikä nyt on tilanne ja fiilis? No, möhköpantilla venin kyljelleen, kylki myyryi tonne tien varteen ja tässähän tää alkaa päivä valkenemaan ja soden loppumaan. Tämän diiva täällä on mukana, ei olla kurkittu hameen alla, vaikka vähän mieli tekis välillä, mutta sieltä saatiin sneak peekkiä. Kyllä me tässä pärjätään varmaan aika hyvin. Tää on kaldoaivis ensi vuonna kaikilla tää mukkuseta. Kyllä. Sitten varmasti se sitä miettii. Täällä mennään Lohjaharjulle. Hyvää baanaa. Vettä vaan sataa ihan saatanasti, siksi ei oo toi kamerateline päällä. Se, kun ajoi sitä polkua siinä Karin perässä, niin se vittu vaan latisi koko. Täällä on Lohjaharjulle päästy ja Hanko se melkein näkyykin jo. Tuolla se jossain on. Siellä se jossain on. Vettä satanut ihan helvetisti, sen takia ei ole pystynyt pitää kameraa päällä. Että pitäis kohta loppuun, niin sit päästään lisään kuvaan. Matka jatkuu. Mitäs tässä? Oikein raikas vesisade.
oikein happirikas ilmasto täällä Lohjalla. Ja Harjula mennään. Harjula mennään. Kohta me varmaan päästään alaspäin. Ei, me ei päästä nyt alaspäin. Nyt on niin, että me ollaan täällä ylhäällä. Haluan, että me ollaan jo huipulla. Vettä tulee niin paljon, nyt ei ole kyllä pystytty kuvaamaan yhtään. Että Lohjan harju tultu oikeastaan kokonaisuudessa ja nyt pikkasen jälkeen Lohja. Ja tunnin päästä pitäisi loppua vesisade. Tämmöistä polkua on ollut suurin osa ja pientä kivikkoa oli tossa hetki sitten. Että kyllä meidän on kelvannut. Mennään ihan junaradan kylkeen pitkin. Kyllä junia on mennyt. Tämmöistä polkua täällä. Vettä tulee edellä. Tullut jo monta tuntia. Aikamoiset sitten mummon kädet alkaa olla. Kevyistä semmoista. Joonatani Karjaan tunnelmi. 2 minuuttia aina, niin päästään ABClle. Nyt on nälkä. Nytkö on? Nälkä. Nyt on täällä joku... Täkkää tuntumaan jo jossakin. Mutta huomaatko, Joonatani, niin täällä on asfaltit kuivat. Joo, vaatteita vaihtaa. Aina tuhoutta, hei se. Tuolla on tiku vaan. Oikein! Hevosilla pilottia. Täällä on panssariesteiden luona täällä. Hyvin mielenkiintoista. Voi väittää, että tosta jo 30-40-luvulla ei ole kyllä. Ei ole tullut kyllä. Haha. Sanoo pallopää. Sieltä tuli suomalaiset korpisoturit. Nää on jäljellä loput. Matka alkaa tulee päätökseen. Seikkailu lähenee loppuun nyt. Meidän majapaikka. Kyltit näkyy jo. Mä oon sanonut, että on ollut raskas reissu.
kiitos kun katselit videoja. Seuraavaa video sitten tulee vissiin maastosta myös. Nähdään taas. Moi. Ei mun perse parhaani. Kari. No niin, Kari, äkkiä nyt. Karilta loppuu akku. Maturiin se pyörä, niin päästään tuuletunnin päästä iltalenkille. 165 tapa. Säkin oot täällä. Miten menee? Onks tuore mökki? Joku kuolisin. Karilla vähän sätiin. Siellä on.